No niin, katso taas. Täällähän löytyy Power Up Icon seteistä tämmöinen setti kuin Lemieux tai Gretzky paketti. Eli Lemieux mun tapauksessa kyllä. Ja nää kolme pitäisi saada. Ja täällä on tämmönen setti kuin 87. Ja näähän pystyy olla mikä vaan, kunhan sä käytät Power Up-kolluja. Ja kaikki kolme 87 pitäisi saada, että sais Marioon. Mulla nyt on, eli nää kaikki täällä. Ja jos mä nyt oikein laskin noit todennäköisyydet, niin 11% mahdollisuus pitäisi olla, että tulisi ne kaikki kolme ensimmäisestä kolmesta paketista. Kaikki kolme oikeeta. Katsotaan tuleeko Lemieux tänään jo joukkueeseen. Ensimmäisessä, no tälle ei ole mitään merkitystä, mikä se on käytännössä. Se on Maurice Richard. Nyt ei saa saada enää Richardia, koska niin, pitää saada Messier tai Howe seuraavasta. Messier tai Howe. Jaa. No tollekin oli vissiin 19% todennäköisyyttä, että käy tolleen, että tulee sama kaksi kertaa peräkkäin. No. Howe tai Messieri. Miten? Siis miten? Ihan oikeesti, miten? Kolme kertaa putkeen Maurice Richard. Miten? Siis tohonkin oli 11% mahdollisuus. Joo, ja tää oli ensimmäisen osa sarjassamme Lemieux'n metsästys. Ja 11% todennäköisyydellä sain kolme kertaa putkeen saman kortin. Niinku ihan älytöntä. Sama prosentti olisi ollut, että olisi saanut kolme eri korttia, mutta se antaa meille jotenkin Maurice Richardin kolme kertaa. Aivan käsittämätöntä. Klassista EA:ta. No, katsotaan, jos seuraavalla kerralla onnistaisi.